Mukavaa kaamospäivän valoisinta hetkeä. Tässä ollaan Rovaniemellä Rantavitikan uimarannan kaupunkipuistossa joulukuun 22. päivänä. Kello on noin varttia vaille yhden paikkeilla. Aurinko laskee noin 35 minuutin kuluttua. Päivällä on pituutta 2 tuntia ja vartti. Ja tässä vähitellen kevättä kohti kuljetaan talvipäivän seisauksesta. Lunta on lentokentän virallisessa mittarissa 50 senttiä, mutta merkittävää paikallista vaihtelua esiintyy. Ja tämmöisessäkin männikkömetsä suojaamassa kaupunkipuistossa lunta on selkeästi vähemmän, mutta kyllä tässäkin on tällä polulla sen verran lunta, että monenlaisin talvisin välineen tästä pääsee kulkemaan vaikkapa kelkoilla jäälle. Ja jäätien kausi, se on käynnistynyt, se lyhentää monien matkojen ja tietenkin talvimatkailukausi. Jouluinen kansainvälinen, se käy vilkkaana, se on jo useamman viikon vilkkaana jatkunut. Ja siellä moottorikelkka kulkeekin muuten tällä hetkellä, ohittaa tuossa Paavalniemen alueen ja jatkaa matkaansa tuonne ikään kuin Alakorkalon ja Teollisuuskylän tuonne Muurolan suuntaan. Tällä hetkellä lämmötila on suurin piirtein nollassa, on vähän pakkasta ja sääennusteiden mukaan lähipäivinäkin mennään pikkupakkasessa ja sitten joulupäivänä ja Tapanin päivänä olisi leudompaa suojasäätä, vähän lämpöasteita, mutta onneksi sitä lunta on sen verran runsaasti, että varmaan lumet säilyvät ja samalla virkistäytymismahdollisuudet sitten venäläisillekin, jotka saapuvat Tapanin päivän paikkeilla sitten viettämään joulua Suomeen ja Lappiin. Tosiaan jäätiellä hetki sitten oli juuri auto, ja tällä hetkellä siellä ei ole kulkijoita. Mutta kyllä jäätie lyhentää matkaa, mutta on sekin mahtavaa, että ei ole esimerkiksi siltaa rakennettu tuonne ikään kuin Viirinkankaan ja Paavalniemen välille. Kyllä sillä tietenkin lyhentää matkoja, mutta se on aina maiseman haitta. Ja tietenkin suhteellisen vähäinen on se liikennevirta, joka esimerkiksi tarvitsisi siltaa tuonne Viirinkankaan Paavalniemen välille. Ja toisaalta kyllä Rovaniemellä liikenneväylässä riittää kehittämistä. Esimerkiksi jälleen Prisman liittymässä liikenne ruuhkautui nyt perjantaina niin, että Oijustien liikenne ulottui nelostieltä edelliseen risteykseen, tukkeen esimerkiksi suojatiet ja sen edellisen risteyksen. Ja näitähän on jo suunniteltu poistettavaksi liikennevaloristeyksiä Rovaniemen nelostien osuudelta, Rovaniemen keskustan alueelta, että uusia liittymiä rakennetaan. Ilmeisesti rahoituskin on jo järjestynyt. Ja sitten tietysti nämä jokien siltojen väliset runsaat etäisyydet, ne ovat haaste, erityisesti kesällä, kun ei ole jäätien mahdollisuutta, ja tietenkin raskaalle liikenteelle jäätie ei varmaan talvellakaan sovellu. Ja jos ajattelee vaikka kulkemista vaikkapa nelostieltä esimerkiksi tukkirekalla Muurolasta Kajaaniin, niin että kuinka sujuvasti pääsee nelostieltä Kajaanin väylälle, niin kun tarkemmin katsoo Rovaniemen karttaa, niin kyllä useita liikennevaloristeyksiä, tiukkoja mutkia, hankalia risteyksiä joutuu vaikkapa tukkirekka sellaisten kautta kulkemaan Rovaniemen keskustassa, jos haluaa päästä siis nelostieltä Kajaanin väylälle, joka siis kulkee tuolta Rovaniemen Pöykkölän kautta Ranualle, Pudasjärvelle, Puolangalle ja Paltamoon, ja Paltamosta edelleen menee sitten toinen maantie Kajaan, niin siinä jälleen kelkka ohittaa tuon Paavalniemen alueen kelkkaväylää. Ja se on tällä hetkellä tämmöinen harmahtava, ja nämä valon värisävyt ovat hurmaavia Lapissa kaikkina vuoden aikoina. Keväällä on ihana se auringonlaskun illan ruskotus ja samoin syksyllä ja sitten tietenkin kesällä kesäyön auringon valon värisävyt ovat mahtavia ja sitten tämä kaamoksen valoisa hetki, se tarjoaa sellaisia värisävyjä, jotka ovat mahtavia. Ja nyt viime päivinä auringonlaskun jälkeen semmoinen poutapilvisellä taivaalla ruskotus on ollut todella värikäs, oikein maalauksellinen. Monet ovat ottaneet kuvia ja laittaneet nettiinkin näistä
pinkin ja kellertävän sävyisistä pilvistä, joita on vähän auringonlaskun jälkeen ollut Rovaniemen talvisella taivaalla poutaisessa säässä viime päivinä, viime viikkoina. Mutta näin täällä Rovaniemellä vietetään siis vähitellen Lapin joulua talvisäässä, muutoin Suomessa enimmäkseen on joulusta tulossa lumeton ja lauha. Lumiraja kulkee suurin piirtein Lappeenranta-Kokkola-linjalla ja eniten lunta on Suomen käsivarressa ja sitten tuolla ihan idässä Kainuun suunnalla Koillismaalla sielläkin on erityisen runsaan lumen alueita, mutta tänne maalauksellisiin Lapin postikorttimaisemiin on vähitellen saapumassa Lapin joulu Rovaniemelle.